sånt skött jag har något fast iso osketu vaan niin Poristerkis B. Iso osketu 1 Porissa B Porras. In tytös and 1 It's 7-1-2-3-2. Valmistuvana 2001 armeijan H7-X232. Kuusenkilö tänään missä 20 kilogrammaa. Yksi on taas mulla. Joo. Se on pistetty kiva inspektio huolettu koneen toimista. Pissä tuossa Robert Hydrolik. Joo. 6 brush saw, 480 kilograms. Tällä nostella täyttä. No, mulla on enää 19 minää, mutta toinen muistikortti on mukana. Tähän ei saa. Niin. Ota vaan kuviin nyt. Joo. Expected by kiva expectant maintained by count very nice fluorescent lights here. That's